Terve! Minun nimi on Kaisu Liiten. Mä olen tekniikan alan opinto-ohjaaja täällä Tornion kampuksella. Hei! Mä oon Jenni Ranta ja oon opinto-ohjaajana täällä Lappiassa. Meidän hommiin kuuluu se, että me esitellään ja tiedotetaan näistä erilaisista opiskelumahdollisuuksista täällä Lappiassa. Ja vähän muutenkin. Tekniikka-alat on semmoisia aloja, että sieltä saa tulevaisuuteen lähtöjä. Eli sulla on nyt mietinnässä se, että mihin sä lähtisit opiskelemaan. Ja jos sä haluat semmoiselle alalle, missä tieto ja taito yhdistyy, niin tekniikan ala on sinun ala. Tekniikka-alat on yleensä aina yhteiskunnassa kehityksen kärjessä. Ja tekniikka-alalla on hyvin paljon tarjottavaa ammattien puolesta. Eli voit työllistyä vaikka kuinka moneen erilaiseen ammattiin, kun olet tekniikan alalla opiskelijana ja sieltä valmistunut. Ammattiopisto Lappiassa on tekniikan alan koulutusta useilla eri paikkakunnilla, eli Kemissä, Torniossa ja Muoniossa. Ja meillä on useita eri ammattinimikkeitä ja eri aloja, mitä voit tekniikan alalla opiskella. Eli meillä lähtee, jos aakkosista aletaan, niin ihan siltä ajoneuvoalalta ja jos sitten päädytään jonnekin logistiikan kautta, rakennusalan kautta, vaikka sinne sähköalalle, niin siltä väliltä löytyy niitä ammatteja vaikka kuinka monta. Ja Lappiassahan oppimisympäristöt on tosi monipuolisia, eli täällä koululla pääsee harjoittelemaan ja oppimaan niitä tekniikan alojen aineita ja sitten myöskin sinne työelämään pääsee hankkimaan sitä osaamista. Lappiassa saa monipuolisesti harjoitella niitä taitoja ja tietoja, mitä sä tarvit siellä työpaikalla, kun sä meet sinne opiskelemaan tai sitten kun sä työllistyt. Meillä on todella hyvät oppimisympäristöt. Meillä on ammattitaitoiset opettajat ja ohjaajat. Ja jos haluat tekniikan perustutkinnon rinnalla opiskella lukio-opintoja, niin sekin on mahdollista. Tai jos sua kiinnostaa vaikka ammattikorkeakouluopinnot tämän perustutkinnon jälkeen, niin voit opiskella väyläopintoja tässä perustutkinnon rinnalla. Tekniikka-alat on yleensä semmosia, että kun yhteiskunta kehittyy, niin yleensä tekniikka kehittyy pikkusen edelleen. Eli jos sä haluat olla siellä kehityksen kärkijoukoissa, niin tekniikka-ala saattaa olla sinun ala. Toki kaikki opiskelu peruskoulun jälkeen kannattaa, mutta tekniikka-alat on semmosia, että jos sulla on kiinnostusta tekniikkaan, niin ole ihan rohkea ja ala opiskella, koska meillähän ei tarvitse osata etukäteen niitä asioita. Täytyy vaan haluta oppia. Meillä on hyvät opettajat, jotka sitten vaikka kädestä pitää ja opettaa sinulle ne asiat. Tekniikan alan perustutkinnot kestää keskimäärin noin 3 vuotta. Ja jos haluaa edetä nopeammin, niin sekin on mahdollista. Eli jokaiselle opiskelijalle tehdään henkilökohtainen kehittämisen suunnitelma, jonka mukaan sitten jokainen etenee omaan polkua Ja siinä henkilökohtaisessa osaamisen kehittämissuunnitelmassa katsotaan juuri sinun kohdalle, että minkälaisia työtehtäviä sä esimerkiksi siellä työelämässä tarvitset sen osaamisesi kehittämiseksi. Sen lisäksi, että meillä on erittäin hyvä opetus ja erittäin hyvät pelit ja vehkeet, niin tietenkin täällä koulussa on kaikkea muutakin mukavaa. Meillä on erilaisia tapahtumia, meillä on erittäin hyvät mahdollisuudet harrastaa. Eli jos sulla on vaikka joku liikuntaharrastus ja sä haluat jatkaa sitä opiskelujen ohessa, niin jos sulla opiskelut menee hyvin, niin Lappia kyllä joustaa kaikkien harjoitusten ja pelireissujen kohdalla. Voit olla mukana urheiluakatemian toiminnassa. Ja e-urheilujoukkueessa. Tekniikan alaa on myöskin paljon muutakin kuin sitä laite- ja tekniikan tuntemusta. Se on myös sitä hyvinvointia ja kestävän kehityksen ajatuksia, toimimista yhteiskunnassa. Ja tekniikan ala on semmoinen, että jos sä haluat vaikka mennä kansainvälisesti johonkin töihin, niin meiltä saa niin hyvät osaamiset ja edellytykset siihen työpaikalla oppimiseen, että sä voit mennä vaikka ulkomaillekin töihin. Se ei ole ollenkaan niinku pöllömpi ajatus, jos ajatellaan, että mitä kaikkea nuoret tekevät elämänsä ja uransa aikana. Hei, olen Toratin Markku, näitä ammattiopisto Lappiasta ja toimin koulutuspäällikkönä tekniikan aloilla. Ja vastuualueena mulla on prosessiala, kone- ja tuotantotekniikka, autoala, logistiikka ja kaivosala.
Yhteensä eri tutkintoja meillä on noin 20. Lappian alueella on vahvaa teollisuutta sekä myös konepajateollisuutta. Mahdollisuus työllistyä on hyvinkin suuri tulevaisuudessa. Teollisuus vaatii aina rakentamista ja siellä tarvitaan eri alan osaajia. Teollisuus vaatii myös kuljetusta, jolloin tarvitaan myös autoala ja logistiikkaala osaajia. Mahdollisuudet on hyvin monet opiskella Lappian eri tekniikan aloilla. Voit myös opiskella perustutkintoa eri tavoin. Sulla on mahdollisuus opiskella täällä koulussa, jolloin se on lähiopetusta ja aika paljon sitten sitä käytännön harjoittelua. Esimerkiksi täällä kone- ja tuotantotekniikassa niin työsaliopetus alkaa olla tuommoinen 70% koko opetus. Sitten sinulla on mahdollisuus siirtyä oppisopimukseen. Muista, että osa opiskelusta tapahtuu myös työpaikoilla. Eli on useampi jakso ollaan siellä työpaikoilla ja se auttaa siinä työn oppimisessa ja tulevaisuudessa ehkä mahdollisuus löytää se työpaikka sieltä teollisuudesta tai sitten muualta tekniikan alan yrityksestä. Muistakaa, että tarvitaan tekniikan aloilla myös moniosaamista ja se tarkoittaa myös sitä, että teidän mahdollisuudet tekniikan alan opiskeluun voi olla hyvinkin suuret. Eli en tarkoita sillä sitä, että teidän pitäisi olla jossakin tietyssä asiassa hyvin ammattitaitoinen, vaan te voitte käyttää sitä aikaisempaa osaamista moneen eri alaan. Tietotekniset osaamiset on tärkeitä, täällä voi opiskella tietotekniikkaa. Sitten on käytännön osaamiset on tärkeitä, jos olette siellä kotona oppineet tekemään jotakin mekaanista työtä, jos on vaikka sitä mopon korjausta tai sitten jotakin hitsausta tai muuta, niin te voitte hyödyntää sitä osaamista myös täällä ja jatkaa sitä osaamista täällä koulun puolella. Eli kaikki tekniikan alan tekeminen siellä aikaisemmin niin hyödyttää näitä teidän jatko-opiskelijoita. Hei, mä olen Roope Matilassi, opiskelen täällä Lappeen ammattiopistolla kone- ja metallipuolta ja käyn myös samalla ohessa kaksoistutkintoa. Mä lähdin metallipuolta kokeilemaan sen takia, koska mulla on kiinnostunut aina nämä metallihommat ja mulla on pienestä lähtien oltu näitä mopoja ja mönkijöitä sun muita härveleitä ja aina tykännyt värkätä niitä. Niin se on lähinnä ollut se syy, minkä takia mä olen lähtenyt tänne näin metallipuolta kokeilemaan. Tää on mun mielestä tuntunut tosi hyvältä mulle, kun täällä on paljon laajasta laitaan tekemistä, erilaisia koneita, systeemeitä, miten tehdä osia, korjata osia, koneita sun muuta. Tällä hetkellä mä suoritan asennus ja korjaus itse asiassa täällä ammattiopiston laiteessään. Kun tämä koronakriisi on ollut, niin vähän heikko päästä tuonne työmaalle itsessään, niin täältä nyt on ollut taas vähäksi aikaa paikka tänne opistolle tulla ja täällä on sitten saanut tehtyä näitä asioita loppuun, että saadaan nämä opinnot lopulle. Täältähän löytyy tosi paljon työpaikkoja, on muun muassa isot tehtaat, Outokumpu sun muut täällä Merilapin alueella. Työllistyminen tällä alalla on erittäin hyvää just näiden suurien tehtaiden sun muiden ansiosta. Tälle alalle kannattaa hakea just sen takia, että töitä riittää, tulee aina olemaan. Isot tehtaat työllistää tuhansia ihmisiä. Pienet konepajat ja urakoitsijat myös työllistää tosi paljon tehtaille sun muille väkeä. Hei, olen Juuso Jussila, opiskelen täällä Lappialla kone- ja metallipuolta. Käyn samalla ohessa Keminmaan lukiossa kaksoistutkinto. Lukio on käynyt jo loppuun, neljännen vuoden opiskelija ja on kirjoittanut fysiikan ja englannin ja matiikan ja äidinkielen. Ja niiden pohjalta on helpompi lähteä jatko-opiskelemaan esimerkiksi korkeakouluun, ammattikorkeakouluun tai yliopistoon. Lähdin ihan tälle alalle sen takia, koska se on kiinnostanut mua aina ja sillä on ollut hyvät työllisyysmahdollisuudet. Työssä oppimassa on käynyt tai olen ollut Outokummulla ja se on ollut aivan hyvin auttanut tähän koulunkäyntiin ja muutenkin kaikkiin taitoihin. Valmistuin ammattikoulusta koneasentajaksi tai erikoistuin koneasentajaksi ja täällä Lappialla on todella hyvät nämä
oppimahdollisuudet, että on paljon koneita ja paljon mahdollisuutta eri työtehtäviin, joka auttaa helposti todella paljon tuossa opiskelussa. Ja tuo ryhmähenki on ollut ainakin mulla todella hyvä, että on ollut paljon saanut apua ja on ollut niin kuin mukavaa työskennellä. Minun nimi on Antti Valta, työskentelen Tormetsilla operatiivisena johtajana. Oma taustani on tuolta terästeollisuuden parista lähtenyt ja olen ollut aikoinaan koulujen jälkeen ihan asentaja puolella, jonka jälkeen jatkokouluttautunut sitten insinööriksi ja sieltä sitten työtehtävien vaihtuessa olen ollut sitten myyntitöissä, erilaisissa terästeollisuuden myyntitöissä ja sitten sitä kautta tullut tänne Tormetsille sitten, jossa sitten kasvanut yrityksen operatiiviseksi johtajaksi. Tormets Oy on torniolainen tilauskonepaja, 50 vuotta vanha. Vuodesta 1969 ollaan toimittu Torniossa torpialueella ja palvellaan terästeollisuutta, paperiteollisuutta, raskasta teollisuutta koko Suomen alueella, Pohjoismaissa ja jonkun verran tuotteita menee vielä kauemmaskin. Meitä on noin 80 henkilöä. Ja ollaan sijoitettu tähän Suomen ja Ruotsin rajan läheisyyteen Tornion kaupunkiin. Ja yrityksessä työskennellään teräksen parissa ihan kaikissa muodoissa. Meillä on teräksen jatkojalostusta koneistuspalvelujen muodossa, sitten on levytöiden muodossa, tehdään levy- ja hitsaustöitä. Ja sitten jalostetaan vielä sitten teräksestä tehtyjä tuotteiden palvelua, eli meillä on putkistohitsausta, teollisuusputkistoja, hydrauliikkapalveluja ja sitten kunnossapitopalveluita. Ja pääasiallisesti meidän asiakkaat ja työt ovat tässä tekniikan ja raskaan teollisuuden alalla, eli ammattikouluista opiskelijoita meillä on levyseppä hitsareita, kunnossapitoasentajia, koneistajia. Ja näissä sitten nämä työt ja työkohteet sijaitsee hyvin monipuolisesti joko meidän omissa tiloissa käyttäen meidän omia koneita tai sitten asiakkaan tuotantotiloissa. Jonkun verran näitä isompia projekteja viedään vähän kauemmas ja sitten on mahdollista, että meidän työntekijät sitten pääsevät myös niitä asentamaan. Suomessa ollaan viety ihan tuonne Etelä-Suomeen ja Pohjoiseen, eli kaivokset on vienyt meitä mukana ja tällä hetkellä meillä on iso projekti, jossa asennukset ovat alkamassa ensi vuoden keväällä niin USA:ssa Meksikonlahdella. Meidän suurimmat asiakkaat on isoja teollisuuden yrityksiä. Tietenkin Torniossa kun toimitaan, niin Outokumpu on meidän suuri asiakas ja Outokumpun myötä me olemme vieneet omia tuotteita ja palveluita myös sitten ulkomaille. Myös kaikki paperiteollisuuden tehtaat on meidän asiakkaita ja isot kaivokset. Pohjois-Suomen ja Skandinaavian Pohjois-Ruotsin alueella sijaitsee kymmeniä erilaisia kaivoksia. Ja me työskentelemme niissä niin Terrafamelta, LKAB:lle Kiirunaan kuin Kittilästä sitten Kemin ferrokromikaivokseen. Palvellaan myös pienempiä yrityksiä, jotka jalostaa omia tuotteitaan. Meidän konekanta on hyvin laaja ja moni näistä pienemmistä yrityksistä tarvitsee sitten alihankintakumppaneita, jotka pystyvät sitten jatkojalostamaan heidän tuotteita, niin me palvellaan myös heitä. Jonkun verran on myös vielä tämmöisiä pieniä tämmöisiä maanviljelyyrittäjiä ja koneyrittäjiä, joiden tuotteita sitten korjataan. Varsinkin tuolla hydrauliikkapuolella hydrauliikkasylintereitä ja jonkinlaisia kaivinkone- ja pyöräkoneiden osia. Mutta pääasiallisesti se meidän osaaminen ja asiakaskunta on siellä raskaassa teollisuudessa. Meillä Tormetsissa on työelämässä oppijoita joka vuosi noin 50 henkilöä. Ja tärkeintä näillä työelämäjaksoilla meidän mielestä on se, että oppilas on motivoitunut siihen työtehtävään, koska nykypäivänä suuri osa tästä työssäoppimisessa niin haluttaisiin siihen, että sillä pystyttäisiin opettamaan niitä tulevaisuuden työtehtäviä ja taitoja, mitä meidän yrityksessä tarvitaan. Ja siihen tarvitaan silloin sitä motivoitunutta ja sitoutunutta opiskelijaa. Eli se tarkoittaa sitä, että kun työssäelämä oppimisjakso solmitaan ja pelisäännöistä sovitaan, niin oppilas sitoutuu kulkemaan
niihin sovittuihin kellonaikoihin siellä yrityksessä ja antamaan sen oman panoksensa sen työelämäjakson ajaksi. Eli toivotaan, että opiskelija tulee meille oppimaan, niin silloin se kiinnittää huomioon siihen opiskeluun. Meillä yleensä laitetaan vanhempi työntekijä kaveriksi, joka sitten opettaa ja pyrkii tuomaan niitä oikeita työmenetelmiä heille, näille opiskelijoille. Ja sitä kautta sitten on myös helppo päästä tällä opiskelijalla kiinni ja tekemään ihan niitä aitoja oikeita töitä. Että meillä aina kuitenkin koulutetaan ja halutaan, että oppilas kertoo, jos hän ei jotakin tehtävää osaa tai jotkut suojavarusteet tai muut ovat puutteellisia, että jokaisella olisi turvallista täällä työskennellä ja sitten myös nämä turvallisuusnäkökannat ja asiat osattaisiin ottaa sitten huomioon, kun ja jos sitten oppilas jossakin jo valmistuu ja sitten lähtee työelämään. Ei haluta, tietenkään tiedetään se, että kukaan ei ole valmis ennen kuin se on käynyt koulut, niin tänne vaan niin kuin halutaan semmoisia motivoituneita, sitoutuneita opiskelijoita, joilla on asenne kunnossa ja ei voi ottaa turhia riskejä. Tarjotaan niitä työssäelämän oppimispaikkoja noin, niin kuin sanoin, 5-10 per vuosi. Hyvin useasti toisen ja kolmannen vuoden kesällä meillä on ollut näitä opiskelijoita ollut sitten kesätöissä, jonka aikana heillä on sitten myös niin kuin mahdollisuus syventää sitä omaa osaamista, saada hyvää työkokemusta, mutta myös sitten vähän kesätyön ajalta sitten saada myös palkkaa. Ja monesti sitten syksyllä, kun kesätyö on päättynyt, niin alkaa näitä uusia työelämässä oppimisjaksoja ja moni sitten jatkaa jopa sillä, että käy ihan nopeasti koulussa muutaman viikon ja tulee sitten jatkamaan. Ja sitten siinä se oppii sitten meidän yrityksen tavoille ja joka vuosi on palkattu suoraan ammattikoulusta valmistuneita henkilöitä, jotka ovat tämän polun käyneet läpi, eli ovat olleet meillä oppimassa mahdollisesti kesätöissä ja sitten kun koulu on päättynyt, niin on palkattu. Monesti opiskelijat kysyy, että kuinka voidaanko häntä palkata vaikka tämmöiseen pysyvään työsuhteeseen kuin armeija tai joku muu on käymättä, mutta meillä se ei ole ongelma. Eli sen jälkeen kun opiskelija on tullut meille töihin ja hän saa armeijan suunnitelmat selviksi, niin käy armeijassa ja palaa armeijan jälkeen meille töihin. Mä olen operatiivinen johtajana ollut tässä reilu 3 vuotta, niin minunkin aikana on jo 6 opiskelijaa palkattu suoraan ammattikoulusta. Eli meidän mielestä se on hyvä jatkumo sille, että työelämäjaksot ja kesätyöt ja sitten sitä kautta niin me saamme jo lähes valmiin ja koulutetun työntekijän sitten sieltä koulun penkiltä. Joo, kaikille ysiluokkalaisille haluaisin sanoa sen, että pitkä peruskoulu rupeamaan 9 vuotta on takana, mutta vielä pitäisi jaksaa jokunen vuosi sitten vielä tsempata, että saadaan ne asiat tehtyä loppuun ja jokaiselle ammatti- tai jatko-opintopaikka selville. Ja mitä tahansa tekeekin, niin asenne on tärkeä. Kaikki työt voidaan opettaa ja oppia, mutta jos asennetta ei siihen oppimiseen ja motivaatiota ole, niin sitten se on vaikeampi tausta siinä sitten. Niin toivoisin sitä, että jokainen, joka valitsee sitten ammattiopinnot tai lukio-opinnot, niin jaksaisivat tsempata sen muutaman vuoden ja ottaa sitä hyvästä koulutuksesta kaiken irti. Silloin se työelämään siirtyminen on paljon helpompaa ja sitten pystyy alkaa jo suunnittelemaan sitä omaa tulevaisuutta. Ja sitten se, että vaikka tuntuisikin, että ei ole ihan selvät ne suunnitelmat, että mitä haluaa, niin tärkeää on se, että lähtee lukemaan ja saa. Ja vaikka sitten myöhempinä vuosina huomaisikin, että suunta ja valinta oli väärä, niin sen voi aina muuttaa. Kaikki on mahdollista ja vanhemmallakin jäällä, että itsekin olen oppisopimuskoulutuksia käynyt ja opiskeluja täydentänyt omaa. Kaikki koulutus tukee toista ja antaa eväitä elämään. Ei muuta kuin tsemppiä vaan ja tavataan sitten näillä työelämäjaksoilla täällä Tormetsilla.